Hyvää tieteiden yötä kaikille ohjelman seuraajille. Olen Paula Toppila, nykytaideorganisaatio Ihme Helsingin toiminnanjohtaja ja kuraattori. Niille, joille Ihme Helsinki on uusi tuttavuus, kerron, että Ihme toimi 10 vuotta Ihme nykytaidefestivaalina ja vuodesta 2019 olemme toimineet nimellä Ihme Helsinki. Ihme Helsingin toiminnassa yhdistyvät taide, tiede ja ilmastotyö. Toimintamme ytimessä on alusta asti olleet uudet, kansainvälisesti tunnettujen taiteilijoiden teokset julkisessa tilassa. Valitut taiteilijat työskentelevät usein vuoropuhelussa eri alojen tutkijoiden tai tieteen kontekstin kanssa, ja lisäksi vuoden mittaan järjestettävä muu ohjelma tehdään yhteistyössä tieteen ja taiteen instituutioiden kanssa. Ihme Helsinki on kehittänyt vuodesta 2020 lähtien ekologisesti kestävää taideinstituution toimintamallia ja on hiilineutraali toimija. Meitä kiinnostaa myös enenevässä määrin taiteen hiilikädenjälki tai vihreän kädenjälki, eli mitä ilmastohyötyjä tai päästövähennyspotentiaaleja taide välittää käyttäjälleen. Eli hiilikädenjälki korostaa myönteisiä päästövaikutuksia tulevaisuudessa, kun taas hiilijalanjälki tarkastelee toiminnan negatiivisia ilmastovaikutuksia. Mutta tänään me keskustellaan metsistä, erityisesti siitä, että onko Suomen metsien hoito kestävällä pohjalla ympäristökriisin ajan Suomessa. Ja miksi meitä nykytaidetoimijana kiinnostaa tämä kysymys? Meitä kiinnostaa siksi, että viime vuonna tuotimme skotlantilaistaiteilija Katie Pattersonin teoksen To Burn Forest Fire, eli palaa metsä ja tuli. Teos koostui suitsukeseremonioista eri puolilla Helsinkiä, ja näissä seremonioissa poltettiin kaksi suitsuketta, joista ensimmäinen tuoksui planeettamme ensimmäiseltä metsältä ja toinen ilmastokriisin ajan viimeiseltä metsältä. Teoksen taustalla on taiteilijan halu lisätä tietoisuutta kuudennessa sukupuutosta, elintärkeästä suhteestamme puihin ja kehottaa ihmisiä toimintaan niiden säilyttämiseksi. Palaamme tämän teoksen sisältöihin puheenvuoron jälkeen keskusteluosuudessa, mutta nyt on aika esitellä vieraamme. Timo Vesala on meteorologian professori vuodesta 2001. Hän toimi akatemiaprofessorina 2015-2019. Hän tutkii ilmakehän alinta kerrosta, ilmakehän ja biosfäärin välistä energian ja aineen vaihtoa, varsinkin hiilen ja veden kiertoa, metsiä, soita, järviä, jokia, kasvihuonekaasuja ja muita hivenkaasuja. Hänen tutkimuksensa kattavat eri skaalat soluista, kasveista aina globaalille tasoille. Hän on osallistunut monitahoisesti julkiseen debattiin metsien käytön ilmastovaikutuksista. Hän on edistänyt ja ollut tuottamassa useita tiedettä ja taidetta yhdistäviä teoksia. Hän on muun muassa vetänyt yhdessä Eija Juurolan kanssa elokuvakerhoa vuodesta 2009 ja työstänyt populaarin esitelmän Punaisesta kyyneleestä sinisempään yöhön, mieleyhtymiä elokuvista ja ilmastonmuutoksesta. Ennen kuin mä päästän Timon ääneen, käyn läpi vielä muutamia ihan pieniä käytännön asioita. Pyydämme, että kaikki osallistujat pitäisivät mikrofonit ja videoyhteydet kiinni esityksen ajan. Ja kysymyksiä voitte esittää Liveton alustalla sovitusti, eli Tieteiden yön yhteinen alusta. Ja me noudatamme turvallisen tilan periaatteita kaikissa tapahtumissa, myös verkkotapahtumissa. Eli tämä luento on vapaa syrjinnästä, kuten rasismista, seksismistä ja ableismista. Eli annetaan kaikkien tuntea olonsa turvalliseksi osallistua. Emme tee oletuksia toisistamme sukupuolen, terveyden, kykyjen tai muiden stereotypioiden perusteella. Ja meille voi aina antaa palautetta, jos tällaista käytöstä täällä tapahtumassa ilmenee. Eli voitte antaa sitä meille palautelomakkeella, joka löytyy meidän verkkosivulta, tai lähettää sähköpostia osoitteeseen info@ihmehelsinki.fi. Ja tämä luento tallennetaan ja tullaan jakamaan Ihmeen YouTube-kanavalla myöhemmin ilmoitettavan ajankohtana. Ja nyt Timo, ole hyvä. Kiitos.
pitäisi näkyä nyt vihreä kalvo, mutta esiteltiin tuossa terve kaikille. Mä oon ekan kerran varmaan semmoisessa tilanteessa, että mä en tiedä yhtään ketkä siellä kuuntelee mua. Tämä on sinänsä aika jännä tilanne. Ja mä puhun metsistä ja ilmastosta ja erityisesti metsän hoitoon, joka liittyy hiilinieluihin. Ja sitten meillähän on ympäristökriisi menossa, ehkä monenlaisiakin, mutta ilmastonmuutos. Meidän pitäisi ehdottomasti päästä mahdollisimman äkkiä fossiilisten polttoaineiden käytöstä eroon. Ja siinä samalla myös yrittää pitää yllä hiilinieluja ja hiilivarastoja erilaisissa ekosysteemeissä. Meillä on myös luonnon monimuotoisuus eli biodiversiteetti katoamassa aika kovaa vauhtia. Mä en siitä varsinaisesti puhu tänään. Ja mä tulen keskittymään näihin hiilinieluihin ja nimenomaan tämmöisestä luonnontieteellisestä näkökulmasta. Tämähän on hyvin laaja aihe ja siihen liittyy monia yhteiskunnallisia, taloudellisia ja sitten erilaisia tieteenalojen seikkoja. Ja mut esiteltiin tuossa ja mä puhuin tuossa myös Paulan kanssa vähän ennen tätä esitystä ja Paula siinä sanoi, että näissä asioissa on niin kuin paljon ihmisiä, joilla on tavallaan erilaiset positiot ja erilaiset tulokulmat. Ja mun positio on tässä nyt, mä oon yliopiston professori ja tutkinut hiilen ja verenkiertoa melkein 30 vuotta. Mä olen myös paikkapaikoin ehkä hiukan provosoiva ja mä halusin näyttää teille tämmöisen, joka oli Maaseudun tulevaisuudessa nettiversiossa iso otsikko tässä muutama vuosi sitten, jossa todettiin, että professori Timo Vesala on sanonut, että jos pääministeri ei tiedä tätä, se on hälyttävää. Jos tietää ja silti sanoo noin, se on törkeää. Mä todellakin sanoin näin yhdessä tilaisuudessa. Enkä yhtään hämmästy, että tämä sitten otsikoitiin isona Maaseudun tulevaisuudessa. Tästä asiasta ei keskusteltu sen enempää. Ja mikä tämä asia oli, niin siis tätä pääministeri ei tiennyt, joka silloin oli Sipilä. Ja tämä asia on se, että jos meillä lisätään Suomessa metsien hakkuita ja puunkorjuuta, niin sillä on monien vuosikymmenien, ehkä jopa tämän vuosisadan loppuun, niin semmoinen seuraus, että metsien hiilinielu pienenee ja siellä oleva hiilen varastot vähenee. Ja tätä asiaa, joka on ihan fakta, niin tuntuu, että sitä hyvin laajasti niin ei kerta kaikkiaan ymmärretä tai sitten halutaan ymmärtää tahallaan väärin. Ja mulla on tässä ensin tämmöinen. Mä oikeastaan tämä mun koko esitelmä on tietyllä tavalla tämän väitteen purkaminen, että miksi näin on. Ja mä näytän ensin tämmöisen hyvin tavallaan skemaattisen esityksen, jossa tuossa oikealla alempana näette, niin jos meillä on varasto, eli hiilen varasto metsässä, ja sitten se kasvaa tasaisesti, eli se varasto kasvaa, sillä sinne kerääntyy koko ajan hiiltä tasaisella määrällä ajassa, niin silloin meillä on vakionielu. Eli meillä on hiilinielu, joka on koko ajan niin kuin pysyy vakiona, siitä seuraa tuommoinen tasainen varaston kasvu. Ja tavallaan mitä jyrkempi on toi varaston kasvu, niin sitä isompi meillä on siis nielu. Ja tämä varasto ja nielu on ihan yksikäsitteisesti riippuu toisistansa. Sitten jos meillä on semmoinen tilanne, jonka nyt laitoin tuohon, että meillä on puun korjuuta. Eli tuossa näkyy kaksi tuommoista pykämää tuossa varastossa alaspäin. Niin siinä on tapahtunut puun korjuuta. Ja siinä on viety sitä puuta pois sieltä metsästä, jolloin ymmärrettävästi varasto pienenee. Ja nyt jos te kuvittelette tuohon
tavallaan viivan, joka nyt seuraisi tätä puunkorjuun viivaa, niin te näette, että se jää alemmalle tasolle kuin tuo katkoviiva. Eli siis tuo varasto ei kasva niin nopeasti. Tästä seuraa yksikäsitteisesti se, että meillä on tuossa tilanteessa sitten nielu hiukan pienempi. Nyt sitten tullaan tähän metsien käytön kestävyyteen. Niin se on tavallaan yleisesti määritelty hyvin yksioikoisesti niin, että niin kauan kuin meillä toi nielu pysyy positiivisena, te näette, että tuossa on myös tuommoinen nollaviiva, jonka alapuolella nielu on negatiivinen, katsotaan sitä pian, niin niin kauan on kaikki hyvin, että siellä puuta kasvaa koko ajan enemmän, varasto kasvaa siellä koko ajan, eli puuta kasvaa enemmän, kun sieltä korjataan sitä, ja se on kestävää, ja se tietysti on kestävää ja järkevää. Mutta tässä usein unohdetaan sit se, että meillä voi olla kestävää ja meillä voi olla vielä kestävämpää. Eli vielä kestävämpää on se, että nielut on vielä korkeammalla, jolloin varastotkin jää korkeammalta. Ja usein ajatellaan mustavalkoisesti niin, että ei sillä ole väliä, millä tasolla se nielu on, kunhan se on positiivinen. Ja metsien käyttö on kestävää. Ja tämä kestävyysmääritelmä tässä, niin se on enemmän tämmöinen ehkä niin kuin taloudellinen ja myös vähän niin kuin poliittinen. Ja sitten jos me mennään sinne negatiiviseen nieluun, se tarkoittaa lähdettä, niin sitten ei ole enää kestävää käyttöä. Ja lähteenä, jos metsä toimii, niin sitten se tarkoittaa myös, että varasto lähtee pienenemään. Ja tässä on nyt olennaista tässä skemaattisessa tarkastelussa, minkä mä näytin tosiaan sen, että tämä puun korjuu, niin sieltä viedään puuta pois, jolloin se pienentää nielua ihan määritelmänomaisesti. Mä näytän vielä toisen skemaattisen kuvan, ja tähän mä laitan... Näyttää ihan samalle, tämän te osaatte jo nyt. Ja sitten jos meillä olisi tämmöinen tilanne, että meillä toi nielu ajassa lähtisi pienenemään, ja sitten se pieneneminen loppuisi ja se lähtisi kasvamaan takaisin, niin tämmöisessä tilanteessa niin toi varasto käyttäytyisi näin. Ja usein ajatellaan, jos ajatellaan tuota vasemmanpuolista tilannetta, että kaikki on tavallaan niin kuin hyvin, että me saatiin se nielu palautettu alkuperäiselle tasolle. Mä olen kuullut jopa ympäristöministerin selittävän näin, silloinen ministeri Tiilikainen. Ja se on tietysti hyvä, että se nielu on palautunut sen alkuperäiselle tasolle, mutta jos me katsotaan sinne metsään jääneen hiilen määrää, niin se varasto on jäänyt alemmaksi. Koska tuo punainen viiva on siellä nielupuolella, niin siellä on ollut pienempi nielu, jolloin siellä jonkun aikaa niin sit se varasto on kasvanut hitaammin. Ja se varasto ei koskaan palaudu samaksi niin kauan, kun tuo punainen viiva tuolla nielupuolella niin ei ole jonkun aikaa tuon alkuperäisen sinisen viivan yläpuolella. Ja tänne on jäänyt tavallaan semmoinen, niin kuin, voi sanoa tämmöinen niin kuin hiilivaje, ehkä voi puhua jopa hiilivelasta. Ja tämä on hyvin olennaista, että jos nielut lähtee pienemmänään, ja jos halutaan kompensoida se menetetty hiili sieltä varastosta, että ne nielut sitten myöhemmin on noussut korkeammalle tasolle kuin aikaisemmin. Ja tämä on yksi asia myös, jota usein ei tavallaan niin kuin hahmoteta. No nyt sitten nämä olivat tämmöisiä hyvin skemaattisia kuvia. Mä näytän myös ihan oikeita tavallaan tämmöisiä tieteellisiä tuloksia. Mutta sitä ennen, niin oikeastaan se, mikä on tässä se, ehkä se vaikea asia. Ja tässä tulee nyt kaksi hyvin tärkeää asiaa tässä kalvolla. Ja jos me käytetään metsiä, ja niin kuin Suomessa käytetään, niin sen seurauksena toi metsien niin kuin ikä on aika nuori, puiden ikä on aika nuori ja ne kasvaa hyvin. Ja tavallaan se, että ne puut kasvaa siellä, niin se on tämmöinen niin sanottu biologinen nielu. Ja tämä kaikki pitää paikkansa, tämä on aivan oikein. Ja tätä tapahtuu Suomen metsissä. Ja tämä biologinen nielu, jos määritellään se vielä tarkemmin, niin se on siis puiden kasvussa sidottu hiili. Sitä pitää sitten vähentää sieltä
maaperästä, jossa on niin kuin kuollutta kaikenlaista kasviainesta, niin sen hajoamisesta vapautuva hiilidioksidi. Ja tämä on niin kuin biologisia ilmiöitä, jotka tapahtuu sitten tietyllä vauhdilla riippuen erilaisista lämpötilasta, valosta, sateesta, puiden iästä ja niin edespäin. Mutta nyt sitten tässä tulee usein semmoinen, mikä unohdetaan, on se, että tämä puiden kasvu ja se biologinen nielu, niin se ei kerro sitä kokonaisvaraston muutosta siellä metsässä, vaan siihen tarvitaan tarkastelu, että me katsotaan sitä nettohiilinielua. Ja siinä nettohiilinielussa on huomioitu sitten, kuinka paljon sieltä puuta viedään pois. Eli kun me niitä metsiä käytetään, niin se tarkoittaa myös, että sieltä viedään puuta pois. Ja sen seurauksena niin tämä nettonielu jää koko ajan pienemmäksi kuin tämä biologinen nielu. Eli tässä nettonielussa on siis huomioitu se puiden kasvu, maaperästä vapautuva hiili ja sitten sen korjatun puun määrä. Ja tämä asia oli tavallaan tuossa mun edellisellekin kalvolla niin skemaattisesti. Ja nyt mä näytän teille pian muutamia ihan tämmöisiä tuloksia. Ja mä luulen myös, että toi mitä mä tuossa äsken sanoin, niin sekin varmaan kyllä ymmärretään, että kun puuta viedään pois metsästä, niin totta kai se pienentää siellä sitä varastoa. Mutta sitten ehkä se, mitä ei ymmärretä, on se, että se varasto pieneneminen jää hyvin pitkäaikaiseksi. Että sitä ei niin kuin tavallaan sillä uuden metsän kasvulla, jos siihen samaan kohtaan, jos siinä on avohakkuu, tai sitten sitä metsää kasvaa jossain muualla, niin se ei kompensoi sitä varaston pienemmistä mitenkään kovin nopeasti. Ei missään niin kuin vuosikymmenienkään aikajänteet. Ja mä näytän tässä tämmöisiä mallituloksia yhdelle kuusimetsikölle Etelä-Suomessa, jotka on tehty tämmöisellä Itä-Suomen yliopiston SIMA-mallilla. Ja näitä ei ole julkaistu vielä missään. Nämä julkaistaan pian Suomen ilmastopaneelin raportissa, jossa käsitellään näitä asioita. Ja nyt sitten, tässä on ensimmäinen kuva, näyttää sen, että mitä tapahtuu puissa olevalle hiilivarastolle. Tässä on runkopuiden hiilivarasto yksiköissä tonnia hiiltä hehtaarille. Tämä ei hirveästi tarvitse välittää tuosta yksiköstä eikä näistä lukuarvoista. Riittää hahmottaa se, että tässä on vain niin kuin positiivisia arvoja, ja mitä isompia on lukuarvot, niin sitä enemmän siellä on puissa hiiltä. Ja sitten tässä on aikajänne, joka menee 160 vuotta. Ja tälläi, että tässä tämä nollakohta on semmoinen, jossa tapahtuu jotain dramaattista tai sitten ei tapahdu. Mä kerron pian, mutta sitä ennen, niin tässä on semmoinen tilanne, että tässä on ollut tavallaan kaksi metsää kasvanut ihan samalla tavalla. Ne on lähtenyt siis taimikosta liikkeelle ja sitten ne on kasvanut 80 vuotta ja tässä on tehty kaksi harvennusta, noin 30-vuotiaalle metsälle ja 50-vuotiaalle metsälle, jolloin harvennuksessa niin toi runkopuiden hiilivarasto on pienentynyt, koska sitä puuta on viety pois. Ja sitten ollaan tässä nollakohdassa. Ja tässä se metsä on saavuttanut 80 vuoden iän. Ja siinä vaiheessa usein tehdään sitten päätehakkuu. Ja tämä sininen käyrä kuvaa sitä, että tehdään päätehakkuu, eli käytännössä kaikki puut viedään sieltä pois, varasto menee nollaan, ja sitten siihen istutetaan taas uusi kuusikko. Ja sitten se lähtee taas kasvamaan 80 vuotta samanlaisella hoitotoimenpiteellä. Ja sitten tässä on vertailuvuoksi se, että jos sitä hakkuuta ei tehdä, ja jätetään se metsä sinne koskemattomana, miten se varasto kerääntyy siellä. Ja te näette, että se lähtee edelleen kerääntymään, mutta tämä käyrä rupeaa tuosta niin kuin taipumaan, ikään kuin niin sanotusti saturoitumaan, eli tasottumaan, koska ne puut vanhenee. Mutta vaikka ne puut vanhenee, niin ne silti sitoo jonkun verran koko ajan hiiltä. Ja täällä, jossa ne on 160-vuotiaita, niin se hiilensidonta on aika pientä,
mutta silti tänne metsään on jäänyt varastoon paljon enemmän hiiltä, huomattavasti enemmän kuin tässä tilanteessa, jota sitä metsää käytettiin. Ja jos tässä tehdään taas avohakkuu, niin tämä käyrä ei tavallaan niin kuin koskaan saavuta metsää, joka jätettiin kasvamaan sinne ilman mitään käyttöä. Tässä oli pelkät runkopuut, ja nyt meidän pitää katsoa myös sitten noita, ottaa maaperä mukaan, koska metsä on sekä puut että maaperä. Ja tässä on sitten tehty samalla mallilla niin laskuja 80 vuotta, ja tässä on lähdetty liikkeelle siitä äskeisen kuvan nollakohdasta. Eli tässä on nyt verrattu näitä kahta metsikköä, jossa toinen 80-vuotias metsikkö, sille ei tehty enää mitään. Sitä kuvaa tässä tämä harmaa palkki. Mä sanon pian tarkemmin, mitä kuvassa on. Ja sitten oli se metsä, joka edelleen sitten käytettiin perinteisellä tavalla, ja siinä oli sitten ne kaksi harvennusta. Ja siinä oli se avohakku ja sitten oli sen jälkeen ne kaksi harvennusta. Ja tässä vasemmalla, niin tässä on näytetty tämä biologinen nielu. Ja nyt mun täytyy pahoitella, mutta mulla on siihen hyvät syyt. Mutta mun täytyy pahoitella semmoista, että mä oon ottanut tässä käyttöön tämmöisen hiukan ehkä hankalamman käsitteen kuin hiilenvaihto. Nyt olkaa tarkkana, tämä ei ole niin vaikea kuin se saattaa äkkiä kuulostaa. Tämä vaihto on sama kuin nielu, mutta kerrottuna miinus ykkösellä. Eli täällä on nyt lukuja, jotka kuvaa sitä, että kuinka paljon se metsä vaihtaa hiiltä. Ja tässä on katsottu tavallaan sen ilmakehän näkökulmasta, että jos metsä toimii nieluna, niin silloin sitä hiiltä poistuu ilmakehästä, jolloin ilmakehän varasto tavallaan pienenee, eli se muuttuu niin kuin negatiiviseksi. Mä huomaan myös, että tässä on yksikkövirhe. Tässä pitäisi olla tonnia hiiltä hehtaarille vuodessa. Eli kuinka paljon vuodessa keskimäärin niin toi metsä toimii nielun. Ja nyt jos olette ihan sekaisin tämän vaihdon ja nielun kanssa, niin ajatelkaapa näin, että mitä isompi on tässä tämä palkki, kuinka alempana se roikkuu, sitä isompi on nielu. Kuinka paljon pidempi on tuo palkki. Ja tästä nähdään se, että tässä on tämä biologinen puoli, että ne hakkuut pitää ne puut todella hyvässä kasvussa, ne pitää ne hyvässä kasvuiässä, ja jos katsoo tätä biologista nielua, eli tätä sinisen palkin pituutta verrattuna sitten tähän harmaaseen, jossa vaan se metsä jätettiin kasvamaan, niin tämä biologinen on itse asiassa vähän isompi. Mutta sitten, tämä ei kerro nyt sitä koko totuutta, vaan nyt meidän pitää katsoa sitä nettonielua. Ja nyt kun me lisätään sitten näihin palkkeihin, tähän biologiseen, se metsästä viety puu pois, niin tämä biologinen nielu pienenee huomattavasti, koska sitä metsästä viedään niin paljon puuta pois. Tämä harmaa pysyy samana, koska määritelmänomaisesti, jos puuta ei viedä pois, niin biologinen nielu on sama kuin nettonielu. Ja tämä ero on todella iso. Ja miksi tämä on näin iso? Niin tässä on esitetty täysin samalla niin kuin periaatteella ja samalla käsitteellä, niin se sama tilanne 10-vuotisjaksoissa. Eli nyt tässä kuvassa niin kaikki positiiviset arvot tarkoittaa, että se metsä toimii päästönä. Sieltä poistuu hiiltä, ja sitten negatiiviset arvot tarkoittaa taas sitä, että se on nieluna. Ja tässä on 10-vuotisjaksoilla, siniset liittyy siihen, että sitä metsää käytetään, ja harmaat on sitä, että ei tehty mitään. Jos katsotaan tätä biologista nielua taas ensin, joka on tässä vasemmalla, niin tästä nähdään se, että se biologinen nielu, eli nämä siniset palkit on pitkiä, kun se metsä on saavuttanut iän noin 20 vuotta ja siitä edespäin. Se pelittää todella hyvin. Täällä on sitten, täällä ihan alussa, niin täällä on hyvin iso päästö, koska siellä havuhakkuun jälkeen niin ei ole kasveja puita sitomassa ja sieltä maaperästä karkaa hiiltä.
Ja sitten noin 10-20-vuotias metsä niin on aika neutraali. Sinne uusien puiden kasvu niin menee päikseen sen maaperästä vapautuvan hiilen kanssa. Nyt kun me katsotaan sitä nettovaihtoa, eli nettonielua, niin täällä on se tilanne, että kun siellä vielä huomioidaan sinisessä palkissa niin se poistettu puu, niin siellä avohakkuussa varsinkin, niin sieltä viedään todella paljon puuta pois. Ja tämä sininen palkki on todella iso. Ja tämä on nimenomaan se, joka vaikuttaa hyvin paljon siihen, että se nettonielu on sitten siinä puun käyttö, metsän käyttötilanteessa, niin jää paljon, paljon pienemmäksi kuin verrattuna siihen, että meillä ei ole hakkuita. Ja suoraan nämä palkit, kun tässä kuvassa lasketaan yhteen, niin niistä siis tulee tämän edellisen kuvan palkit. No nyt sitten, tämä oli vain yksi yksittäinen metsikkö. Ja mä olen usein tämän tapaisia asioita näyttänyt aikaisemminkin. En näitä samoja kuvia, koska nämä on ihan uusia. Mutta sitten on usein kommentoitu, ja ihan hyvistä syistäkin kommentoitu, että tämä on vain yksi yksittäinen metsikkö. Ja se ei kerro koko totuutta, että mille tämä näyttää esimerkiksi, kun katsotaan koko Suomea. No nyt sitten tehtiin myös simulaatioita tämmöisellä Monsu-mallilla, Itä-Suomen yliopiston malli. Tässä on hyvin paljon asiaa, mä en käy tätä yksityiskohdissa läpi. Tässä on katsottu 100 vuotta hiilivarastoa metsässä ja semmoisessa tilanteissa, että siellä on ollut 3 eri hakkuutasoa. Siellä on ollut noin 70 miljoonaa kuutiota hakattu vuodessa, joka on semmoinen noin keskiarvo viime vuosien hakkuutasosta. Ja sitten siellä on vielä suurennettu se 81 miljoonaan. Ja sitten on pienempi hakkuutaso 63 miljoonaa. Ja tästä kuvasta näkee sen, että sitten tässä on myös katsottu semmoisia seuraavan 100 vuoden aikana, että jos siellä itse asiassa jalostuksella saadaan puiden kasvua parannettua, myös lannoituksella ja myös, että ilmastonmuutoksella on myös suotuisia efektejä niin puiden kasvuun, niin näitä on täällä myös huomioitu. Täältä tulee lopputuloksena kuitenkin se, ja mä en käy tuota kuvaa varsinaisesti läpi, mä vaan kerron sen tässä, että jos hakkuita pienennetään siitä 72 miljoonasta 63, niin ne 63 miljoonan niillä saadut hiilivarastot kaikilla näillä 3 eri vaihtoehdolla, jossa on huomioitu, ei ole huomioitu tai huomioitu näitä muita tekijöitä, niin ne jää silti isommaksi ne hiilivarastot kuin tämä 72 miljoonaa jopa kaikkein suotuisimmissa olosuhteissa ja täällä lannoituksilla ja jalostuksella. Puhumattakaan sitten tästä, että se nostetaan 81 miljoonaan. Ja näin Suomen tasolla. Ja tästä nyt sitten mä hyppään tämän esityksen niin kuin loppupuolelle, joka ei kestä niin kauan nyt kuin tämä alkupuoli. Niin meillä on semmoinen tilanne, että meillä on itse asiassa aika niin kuin vaikea ihan luonnontieteellisestikin, niin hiilen kierron ymmärtäminen on kauhean helppoa, mutta sitten kun siellä laitetaan ympärille vielä kaikkia muita tieteitä ja sitten tämä koko yhteiskunnallinen kehys, niin meillä on aika viheliäinen ongelma. Ja siellä sitten saattaa tulla tietyistä asioista ja esimerkiksi niitä, joita mä olen estänyt tänään, niin ne saattaa olla aika monille tämmöisiä epämiellyttäviä totuuksia. Ja mä näytän tästä tämmöisen. Joitakin vuosia sitten niin tehtiin tämmöinen metsätutkakysely metsänomistajille. Siellä oli erilaisia väitteitä, joista sitten metsänomistajat sai sanoa, että ovatko he samaa mieltä, melko samaa mieltä tai eri mieltä. Ja mä poimin sieltä yhden väitteen, joka on tämmöinen. Hakkuut lisäävät kasvua ja auttavat sitomaan hiiltä. 85% metsänomistaja oli vähintään melko samaa mieltä. Ja tämä väite on jo formuloitu aika sellainen epämääräisesti, ja tuosta on vähän vaikea sanoa, että mistä tuossa loppujen lopuksi puhutaan. Ja esimerkiksi tavallaan, jos tätä väitettä ja sitä, että tämä pitäisi paikkansa lähteä kritisoimaan,
niin sitten voi tulla lunta tupaan. Esimerkiksi tässä on MTK:n elinkeinojohtaja Makasiinilehdessä niin kirjoittanut tästä asiasta, ja ilman, että esimerkiksi mainitsin nimeltä ketään, mä tunnistin sieltä rivien välistä esimerkiksi itseni, tai sitten voihan olla, että mä olen vainoharhainen. Ja tämän Marko Mäkihakolan viesti oli se, että Suomessa käydään semmoista keskustelua metsän käytöstä, jota voisi kutsua metsätrumpismiksi. Eli siis hän kertoi tavallaan, että tietyt tutkijat niin tahallaan levittää valheita. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kirjoitus, ja sitä lukee metsänomistajat. Ja jos mä vähän nopeasti puran auki tuota väitettä, niin toi tavallaan hakkuut lisäävät kasvua, se pitää paikkansa näiden metsään jääneiden puiden osalta ja tavallaan niiden poistettujen kustannuksella. Ja sitten auttavat sitomaan hiiltä, kyllä, biologisesti kyllä, mutta jos katsotaan sitä nettonielua, joka on kaikkein relevantein sen hiilivaraston kannalta, niin ei ne sitä tee. Eli siinä osin tuo väite on niin kuin väärä, mutta tuossa väitteessään ei tavallaan ota mitään kantaa mihinkään aikajänteisiin, eikä siitä, että mistä tässä oikeasti puhutaan, mihin tuo väite viittaa. Mutta silti ihmiset iloisesti vastailee, ja sitten iloisesti sitten myös sen pohjalta tehdään erilaisia johtopäätöksiä. Ja tässä on lisää vähän ajatuksia, että ja nämä asiat, joita mä tähän kerään, niin tämä ei ole tavallaan tiivistelmä, vaan tässä niin kuin sillä, että tässä olisi kerätty kaikki, mitä on aikaisemmin sanonut, vaan tähän tulee vielä vähän tämmöisiä uusia asioitakin. Niin mä haluaisin sen ensin todeta, että metsät on tavallaan hyvin kustannustehokas keino hiilen sitomiseen. Esimerkiksi jos niitä ei käytä, niin siellä on hiiltä paljon varastossa ja se on pois ilmakehästä. Mutta sitten kustannustehokas, mitä se tarkoittaa? Jos metsänopistaja niin tarvii rahaa, niin totta kai se käyttää sitä metsäänsä. Eikä tietenkään sitä lähdetä millään tavalla niin kuin kieltämään. Että tavallaan se, mikä olisi iso askel eteenpäin, olisi se, että tavallaan sillä metsässä olevalla hiilellä olisi joku rahallinen arvo ja jopa sille metsänomistajalle niinkin, että se vaan kököttää siellä metsässä se hiili ja puut siellä, eikä niin, että se rahallinen arvo realisoituu vasta sitten, kun ne puut kaadetaan ja myydään johonkin. Tämä ajatus voi olla vaikea toteuttaa, mutta sitä pitäisi niin kuin vakavasti miettiä. Ja sitten se, mikä on hankalaa, on se, että asiat menee usein tämmöiseen juupaseipäs-keskusteluun, jota mä olen tässä ikään kuin yrittänyt välttää, mutta esimerkiksi sillä tavalla, kun mä olen esimerkiksi tänään puhunut, niin mua on syytetty niin kuin mustavalkoisuudesta. Ja se on ehkä mä olen, ja mä en vaan sitä huomaa itse. Sitten se, mikä kannattaa huomata, on se, että kun puhutaan tieteestä, ja sitten toisaalta päätöksenteosta, niin kuin poliittisesta päätöksenteosta esimerkiksi, niin päätökset pitäisi aina perustua parhaaseen tutkimustietoon. Ja sitten kannattaa huomata, että tutkimustietokaan ei pysy aina samana, vaan aina tulee uutta tietoa, ja se voi muuttaa jotain tiettyjä käsityksiä ja niiden niin kuin tulkintaa. Mutta täytyy sanoa, että tämä metsien käytön niin kuin vaikutus sitten toisaalta hiilinieluihin ja sitten se, että metsiä kuitenkin pitää käyttää, niin se on aika viheliäinen tilanne niin kuin löytää siihen se sopiva balanssi Suomen selluvetoselle kansantaloudelle. Ja sitten se, mikä kannattaa huomata, nämä ilmiöt on hyvin monimutkaisia ja ne on ikävästi niin kuin viheliäisesti kytkeytynyt toisiinsa. Ja tuossa on tavallaan, mä oon tuohon listannut muutamia asioita, jotka niin kuin mulla tuli tämmöinen vaan luonnontieteellinen tulokulma. Jos metsää käyttää, mitä se vaikuttaa hiilinieluihin ja varastoihin, niin eihän tämä on vain yksi osa tästä kokonaisuudesta. Ja meidän pitää tietysti sitten huomioida talous, luonnon monimuotoisuus, vesistökuormituksia, riistakantoja, sosiaalista kestävyyttä. Mä tuon listan otin tuolta Raisa Mäkipään Lukessa, niin antoi tämmöistä listaa tämmöisessä kirjassa,
viheliäs tiede ja muita vaikeita uutisia, jossa on yksi kappale Umpikuja metsätiedellä Mikko Pelttarin kirjoittama, ja mä suosittelen tota kaikille. Te, jos olette kiinnostuneita tästä asiasta, niin lukekaa toi, hankkikaa toi kirja ja lukekaa toi Umpikuja metsätiedellä. Se on hyvin selkeästi kirjoitettu, ja se on myös asiallisesti hyvin oikein. Sitten mikä kannattaa huomata, se, että ei tutkijat tee päätöksiä. Tutkijat kertoo siitä, että jos kun päätös tehdään, niin mitä siitä sitten seuraa. Ja se, mikä on iso asia, on se, että niin kun, jos ajatellaan esimerkiksi poliitikkoja, niin jos tehdään sitten tavallaan ikäviä päätöksiä, että ne on jonkun asian kannalta ikäviä, vaikka että jonkun päätöksen takia, niin siitä sitten seuraa, että metsiä esimerkiksi saatetaan käyttää enemmän. Niin se on ihan hyväksyttävämpää, tai se on hyväksyttävämpää, jos niin kuin rehellisesti kerrotaan se, että mitkä asiat siellä painaa taustalla, ja että mitä asioita on nyt painotettu enemmän. Ja rehellisesti todetaan, että tämä on nyt huono ympäristö, mutta tämä on hyvä taloudelle. Mutta meillä esimerkiksi Suomessa on paljon sitä, että tavallaan niin kuin tämmöistä ihan viherpesua, että tuntuu, että keksitään ikiliikkujaa, että kaikki on hyvin, tehdään ihan mitä tahansa, niin silloin vaan hyviä seurauksia kaikille. Ja tämähän on ihan jo niin kuin absurdia lähtökohtaisesti. Harvoin maailma toimii näin. Se, mikä vielä sotkee pakkaa, on se, että joku kirjoittaa sitten jossain. Mulla ei ole mitään insinöörejä vastaan ja mulla ei ole mitään lapualaisia vastaan. Mutta Helsingin Sanomissa oli tämmöinen yleisökirjoitus tässä joitakin vuosia sitten, josta mä poimin yhden asian. Metsä on yhtä hiilineutraali, käytän sitä luonnonpuistona tai polttopuuna. Ja sitten joku kirjoittaa näin ja joku lukee, ja se joku, joka lukee, niin on sitten, että niin näinhän se kyllä varmaan on, että mitä ne tutkijat taas siellä puhuu jotain toista. Mä kuittaan tämän kommentin ihan sillä, että tämä on yhtä posketun väite kuin se, että menee väittämään, että rokotuksista ei ole mitään hyötyä. Nimimerkillä, että otin tänään kolmannen koronarokotuksen ja suosittelen sitä kaikille. Kiitos tarkkaavaisuudesta ja kuuntelusta, ja tässä on myös sitten kiitokset 5 eri henkilölle Sykestä, Itä-Suomen yliopistosta, Helsingin yliopistosta, jotka on ollut tekemässä ja auttamassa tässä asiassa, ja noita kuvia, joita esittelin, niin se on tästä tämän tiimin tuotoksi. Kiitos. Kiitos paljon, Timo Vesala, tästä esityksestä. Oli todella havainnollinen esitys siitä, että miten metsät pitäisi nähdä ilmastokriisin näkökulmasta ja tämän hiilinielukysymyksen tai sen laskentatavan näkökulmasta. Ja johtopäätöksenähän se oli aika selvää, että parasta olisi, kun ne metsät sais vaan kasvaa. Mutta todellisuus on se, että näin tuskin tulee tapahtumaan, vaan että sitä metsänhoitoa tapahtuu, eli niitä puita kaadetaan, että onko kysymys enemmänkin se, että kuinka paljon, että voidaanko se pitää tällä tasolla, millä se on nyt, tai jopa vähentää, kun että sit sitä kasvatettaisiin. Miten näkisit niin, keskustelun tällä hetkellä? Se on nimenomaan se keskustelu, että haetaan semmoinen sopiva taso, ja tavallaan. Mutta sitten huomioiden myös se, että tavallaan jos esimerkiksi metsänkäyttö lähtee kasvamaan Suomessa, ja meillä on sitten ihan tietyt niin kuin EU-velvoitteetkin, jos ajatellaan ihan Suomen niin kuin päästövähennyksiä, niin siis kannattaa huomata se, että siitä tulee sitten seurauksena se, että jossakin muualla pitää sitten vähentää enemmän. Ja tavallaan niin kuin huomioida tämä, että tämä on tämmöistä niin kuin vähän niin kuin nollasummapeliä. Sitten toisaalta myös sitten pitää välttää semmoista ajattelua, että jos lähtee metsän käyttö vähenemään, niin sitten voidaan ajatella, että no nyt voidaan päästää jossakin vähän enemmän. Tämä tietysti toimii ikään kuin tämmöisessä, että meillä on tietty niin kuin tavoite, poliittinen tavoite, komission asettama, ja siinähän se toimii, mutta sitten toisaalta voi myös ajatella, että onko se sitten niin kuin
asian kuitenkaan niin kuin kaikkein parasta niin kuin hoitamista. Niinpä. Sitten se, minkä mä haluan vielä tähän sanoa, niin kannattaa myös muistaa se, että tavallaan jos ajatellaan Suomessa metsän käyttöä, niin yli 60% metsistähän on niin kuin yksityisomistuksessa, ja tavallaan eihän niille metsänomistajille voida kertoa, että mitä sä metsälle teet. Jos sitä voidaan tietyillä ohjausmekanismeilla niin kuin hallita ja suunnata tiettyyn suuntaan, mutta että nehän tekee ne itse päätökset, ja niin se pitää ollakin. Mutta sitten toisaalta niin sen vastapainona pitää muistaa, että meillä on myös hyvin paljon sitten valtionomistamia metsiä, ja voitaisiinko siellä esimerkiksi sitten mahdollisesti, sanotaan nyt vaikka, että näyttää esimerkkiä, niin kuin semmoisilla ilmaston kannalta järkevillä hakkuutasoilla. Kyllä. Ja siitä olen kyllä täsmälleen samaa mieltä, että pitäisi olla kuitenkin niin kuin rehellinen niille sille tutkimustiedolle, mitä kulloinkin on käytettävissä, ja jakaa sitä myös. Ajatellen juuri vaikka yksityisiä metsänomistajia, joita myös on hyvin monenlaisia. Niin. Että heilläkin voi olla hyvin monenlaisia arvoja, joita on. Ja siinä on tavallaan toi, minkä mä näytin siinä sen kuvan, jos vielä muistatte, niin siinä oli se kuva, tai niin kuin se tehty ne simulaatiot niin, ja se ensimmäinen kuva, että siinä on niin kuin metsä, joka on kasvanut 80-vuotiaaksi. Hmm. Ja sitten se on tullut niin kuin hakkuuikään. Niin multa on kysytty monta kertaa itse asiassa, että mulla on metsänomistaja, joka on kysynyt multa, että mitä hänen pitää sitten tehdä. Mä oon sanonut, että mä pystyn antamaan sulle yksikäsitteistä vastausta. Jos sä oot rahapulassa, niin hakkaa, jos ei ole muuta rahanlähdettä. Jos sä haluat painottaa hiilen varastona, metsän hiilivarastona pitämistä, älä tee mitään. Ja on siinä vaihtoehtoja siinä välissäkin. Ja toi oli tavallaan niin kuin, toi kuva oli tavallaan osittain tehty vähän siitä ajatuksesta liikkeelle, että jos sulla on metsänomistaja, joka haluaisi tietää, että jos hän ei tee sille mitään, niin mitä tapahtuu sille hiilelle siellä? Koska sitä on kysytty, koska ne on sanonut, että sitten se vanhenee, sitten se lähtee sieltä karkaamaan, että kai se saadaan sillä hoitamisella parhaiten pidettyä siellä. Niin tuossa on tavallaan vastaus siihen, että olettaen, että se metsä ei sitten ikävästi kohtaa jotain myrskytuhoa tai muuta. Mm. Niin tuossa on se, että ei tee mitään, niin sillä maksimoidaan se varasto siellä. Tämä tulee usein monille yllätyksenä. Niin, ja sitten ne on, jos ne haluaa painottaa tätä, niin ne on hyvin tyytyväisiä siihen, rupeaa vakavasti miettimään, että joo, ehkä näin sit kannattaa tehdä, tai tehdään vaikka sitten osassa metsää niin, ettei kaadeta kaikkea. Juuri näin. No, miten sä näkisit tämän kestävän metsänhoidon kysymyksen niin kuin tämmöisenä ajallisena kysymyksenä, eli että miten kiireellinen asia tämä on niin kuin päättää, että mitä näille metsille tehdään? No, tämä on kyllä aika kiireellinen. Meillä on tässä, niin kuin, jos lähdetään ihan nyt tästä niin kuin komission tavoitteista, niin täällä on näitä ihan muutaman vuosikymmenen päästä, niin pitää olla niin kuin hiilineutraali Suomen. Et siinä mielessä tässä on niin kuin kiire, ja sitten meillä koko ajan tikittää tämä tilanne, että edelleen päästöt on hyvin korkealla. Nyt näin puhun nyt pelkästään Suomesta, vaan katson tätä vähän laajemmin. Mm-hmm. Ja niitä pitäisi saada ehdottomasti nyt alas. Ja samalla niitä nieluja pidettyä niin korkealla, niin ei tässä ole niin kuin varaa enää niin kuin syleskellä kattoa 50 vuotta. Joo. No, palataan sitten tähän taiteen ja tieteen yhteyteen. Eli mä kerroin tuossa mun johdannossa tästä Katie Pattersonin teoksesta, jossa näitä metsiä tarkastellaan hyvin pitkän ajan, niin sanotun syvän ajan, deep time tähtäimestä, ja aika rohkeidenkin kysymysten valoissa siinä mielessä, jos hän kysyy, että mikä on meidän aikamme viimeinen metsä. Eli kysymys on niin kuin juuri nyt tuhoutuvista metsistä. Ja tässä teoksessa planeettamme ensimmäinen metsä määriteltiin tutkijoiden kanssa, ja se määriteltiin olevan Devoniaajan metsä 385 miljoonaa vuotta sitten nykyisen New Yorkin osavaltion alueella Cairo-nimisessä paikassa. Ja sitten taas tämä ilmastokriisin ajan viimeinen metsä, eli meidän oman aikamme viimeinen metsä, juuri nyt tuhoutuva, niin määriteltiin olevan tämä Amazonin sademetsä, ja siellä se paikantui erityisesti Ecuadorissa sijaitsevaan sademetsäalueeseen, jossa sitten myös tämä teoksessa tarvittava tuoksu määriteltiin, että miltä sademetsässä tuoksuu.
Ja toisena vaihtoehtona tälle viimeiselle metsälle oli tämä pohjoisen pallonpuoliskon boreaalinen metsä, eli he pallotteli sitä, että kumpi metsä valitaan, tämä Amazonin sademetsä vai boreaalinen metsä, koska myös sitä uhkaa tämä ikiään sulaminen ja metaanin vapautuminen sieltä maaperästä ja myöskin ilmaston lämpeneminen, niin haluaisitko kommentoida omasta näkökulmasta tätä valintaa? Niin kuin, miten sä näkisit? Mun on pakko tuohon nyt... Mä oon nyt tosi tylsä, kun mä vastaan tähän. Ja mä oon tosi tylsä nyt, kun mä vastaan tähän sillä lailla, kun mä haluaisin vastata. Ja nyt musta herää taas niin kuin tavallaan tutkija täältä esiin. Joo. Ja mä ymmärrän tän, että tämä on niin kuin yhdessä taiteen kanssa, ja siellä haluttiin identifioida nämä asiat. Ja siellä on niin kuin, ja mä en nyt, näin kuin mä, mitä mä sanon pian, niin tämä ei tarkoita sitä, että mä olisin jotenkin nyt sitten peräänkuluttaisin niiden siihen osallistuneiden tutkijoiden osaamattomuutta. Mutta minulta tulee tosi tylsä vastaus ja ehkä tavallaan vähän vielä mattoon Jaana. Niin se, että mä en usko, että meillä tulee oikeastaan koskaan olemaan sellaista tilannetta, että maapallo olisi metsätön. Joo. Että tavallaan toi niin kuin toi kysymyksen asettelu on tavallaan absurdi, mutta mä ymmärrän sen, että siinä lähdettiin liikkeelle tästä taidepuolelta ja sieltä halutaan, että meillä on semmoinen tilanne ja sit siihen liittyy sit se tuoksut. En mä osaa sitä sanoa, että kumpi se oli. Siis Amazonisen alue on aika isossa kriisissä ja liittyy myös sitten niin kuin ilmastonmuutoksen mukana tuomiin niin kuin sademäärämuutoksiin, ja sitten siinä on myös semmoinen itseään ruokkiva ketju, että jos metsä niin kuin katoo, niin se ei enää myöskään sitten ikään kuin haihduta sitä kosteutta niin paljon siihen ilmakehään niin kuin sillä alueella, ja siitä seuraa ehkä mahdollisesti vähemmän niin kuin pilvien muodostusta ja sadetta. Eli tavallaan niin kuin se on itsensä ruokkiva systeemi, että se ihan sitten sen vedenkierron muutosten kautta niin lähtee vähenemään. Ja sitten boreaalisilla alueilla, kun mennään, niin toisaalta siellä myös on tapahtuu sit sitä, että kun lämpiää, niin siellä saattaa niin kuin tavallaan jossakin niin kuin metsää kadota, mutta sitten toisaalta taas siellä pohjoisessa voi tulla suotuisampia paikkoja metsän kasvulle, kun se lämpiää. Että mä näistä kahdesta vaihtoehdosta, jos munkin pitäisi valita toinen, niin mä niin kuin ajattelisin, että kannattaa ehkä sinne Amazonasiin ikään kuin keskittyä, joka on vähän ristiriidasta sen suhteen, että mun mielestä niin kuin boreaalisessa se kasvaa se metsä ja Amazonissa se lähtee katoamaan, mutta kun mun mielestä se metsä ei katoa ehkä koskaan maapallolta. Mutta se Amazon on ehkä kriittisempi tavallaan, jos ajatellaan tämän ilmastonmuutoskeskustelun kannalta. Joo. Kiitos tästä vastauksesta, ja aina pitää olla juuri kriittinen ja kertoa kysymykseen juuri se vastaus, jonka haluaa kertoa. Mä arvostan sitä, ja sen voin sanoa, että ihan samaa mieltä tässä kaikki tässä tutkimusryhmässäkin olivat, että se metsä ei niin kuin kokonaisuudessaan katoa. Että tietysti taiteilija on halunnut tehdä tämmöisiä, ja nämähän on niin kuin spekulatiivisia määritelmiä joka tapauksessa, ja tällaisia niin kuin tutkimus ei voi tällaisia kysymyksiä esittääkään, koska se on niin kuin kysymys, johon ei voi vastata yksiselitteisesti. Mutta että taiteilija on halunnut tietysti herättää niin kuin tämän ajan ihmisissä sen halun tehdä asioita, jotta me ei menetetä niitä metsiä, ja että ilmasto ei lämpenisi niin hurjaa vauhtia kuin mitä se nyt tekee. Ja sen vuoksi myös on niin kuin halunnut tehdä tällaisen teoksen, jossa se niin kuin kysytään, tämä vaikea kysymys, erittäin epämiellyttävä kysymys, on. Että mikä on se viimeinen metsä meidän aikana, siis joka häviää. Joo. Ja että tässä on kyllä monenlaisia keskusteluja, mutta sitten oli ihan mielenkiintoista kuulla myös tällainen arvio, että sitten kun me tavallaan laajennettiin sitä kysymystä tästä ilmastokriisin ajan viimeisestä metsästä siihen, että mikä olisi planeetan viimeinen metsä, niin sinnekin hän päädyttiin sitten, että jos tämä lämpeneminen vaan jatkuisi, niin se metsävyöhykkeet siirtyisi koko ajan niin kuin sinne pohjoisempaan, ja myös se metsä olisi lopulta sitten tällainen sademetsä. Eli niin, siinäkin mielessä tavallaan se viimeinen metsä olisi juuri se sademetsä, jos se kehitys etenisi näin, mutta siellähän voi sitten tulla myös kylmä kausi. Näin on, ja sekin tulee hyvin luultavasti jossain vaiheessa.
Nyt puhutaan kyllä. Siis jostain niin kuin kymmenien tuhansien vuosien niin, aikasta. Juuri näin. Joo. Sitten mun viimeinen kysymys oli tällainen, olen lukenut tällaista kirjaa, filosofi Roman Krasnaritsin kirjaa, jossa juuri ajatellaan, halutaan, että me pystyttäisiin tässä lyhyttempoisessa maailmassa ajattelemaan pitkäjänteisesti tulevaisuuteen, jotta me myös pystyttäisiin tekemään niitä oikeita asioita. Hän on kirjoittanut tällaisen kirjan kuin A Good Ancestor, How to Think Long Term in a Short Term World, ja pohtii siinä kestävyysmurrosta ja esittää tosi mielenkiintoisia tämmöisiä ikään kuin ajatteluharjoituksia ja kysymyksiä siitä, joiden avulla voisi niin kuin tällaista pitkäjänteistä ajattelua harjoitella. Ja mä haluaisin kysyä sulta näistä yhden, joka liittyy ylisukupolveiseen oikeudenmukaisuuteen. Ja sitä näkökulmaa nähden, niin mikä sinulle on kaikkein tärkein syy huolehtia tulevista sukupolvista? Eli ajatella pitkälle sinne tulevaisuuteen. Mä vastaan tähän näin, ja ehkä mä nytten jopa, mä hatutin itteni tavallaan yliopiston professoriksi, mutta mä vastaan nyt ehkä yksityishenkilönä. Ole joo. Hyvä. Ehkä valistuneena yksityishenkilönä. Mä en enää puhu yliopiston proffana, mä oon puhunut sinä nyt tähän asti. Niin mä näen tavallaan niin kuin luonnolla itsessään niin kuin itseisarvon. Et se on ehkä se asia. Niin kuin luonto on nyt kaikki mahdollinen, ilmakehä, maa-alueet, meret ja siellä oleva biosfääri ja mitä lie. Niin se on itsessään niin kuin tavallaan silloin itseisarvo. Ja tavallaan ihminen siinä mukana sit menee. Niin kuin menee, mutta sitten niin kuin huomioiden se, että jos meillä tavallaan sitten lähtee tosi pahasti niin kuin vaurioitumaan, rakaamaan niin kuin mikä tahansa tässä niin kuin kolmiyhteydessä ilmakehän, maan, meret, niin siinä sivussa niin siinä tulee sitten tietenkin niin kuin ihmisille myös ongelmia. Ja olen mä nyt itsekin ihminen ja siltä niin kuin ajattelen, että ei sekään hyvä asia ole. Sen verran niin kuin itsekäs muun luontoa kohtaan. Mutta mulle se on niin kuin kaikkein tärkeintä ehkä se, että välittämättä ihmisistä, että se tavallaan niin kuin luonto säilyy siellä ja niin kuin kuudes sukupuuttoaalto, joka on tällä hetkellä menossa, niin se on ehkä semmoinen, joka mua jotenkin henkilökohtaisesti en mä nyt tiedä, ahdistus on ehkä liian vahva sana, koska mä en tavallaan niin kuin ahdistusta usein koe tämmöistä asioista, mutta se on ehkä semmoinen niin kuin suurin huolenaihe mulle ja semmoinen niin kuin järkyttävimpiä asioita. Kyllä. Kiitos Timo Vesala tästä haastattelusta.